Jotenkin mulla tuli semmoinen tunnelma tässä niin kuin Obelisk taikaparan äärellä, mutta Sedun, ketä te olette? Kertokaa nyt ensiksi vähän siitä ja mitä te teette ja puhutaan sitten vasta, että mitä te teette? No, mä oon Jänisyyden Jukka ja mä oon täällä taideteollisuusalalla opettajana ja siellä meillä on sellainen kaksi suuntautumisalaa, että meillä on sitä sisustaminen ja sitten tämä restaurointi. Että tämä nyt vähän viittaa siihen restaurointiin, mutta ei vielä paljasteta, mitä se on. Ei aivan vielä. Ja sinä olet? Kokon Marika ja kanssa siellä taideteollisuusalalla opettajana. Eli teidän toimipiste on tässä Kurikan kampuksella. Kyllä, juuri täällä. Joo. Ja tänne kun katsotaan, pystytään vähän ääntä. Sen verran voin paljastaa, että tässä ei ole kyse nyt kylpytynnyristä. Vaikka tämä ensinnäkin ehkä voisi toimia, mutta voi olla vähän epäterveellisempää. Nyt saat paljastaa, mitä ihmettä sä hämmennät. No joo, täällä on tulos ihan perinteistä punamultamaalia. Eli halutaan vähän tätä kulttuuriperintöä siirtää myös tulevillekin sukupolville, eli tätä taitoa ei katoisi kokonaan. Mihin käytetään punamultamaalia? No, punamultamaalihan on erinomainen vaihtoehto silloin, kun meillä on aiemmin punamultamaalilla maalattuja tai tällaisia harmaantunutta lautapintaa tai hirsipintaakin harmaantunutta, mutta se ei sovellu taas sellaiselle paikalle, missä on joku maali joka niin on vuorostanut siihen sen kalvon. Tämän erinomaisuus piilee siinä, että tämä ei muodosta kalvoa. Eli tämä on täysin hengittävä. Mutta yhtäkkiä sanoit, että tämä ei nyt aivan helpolla tule. Tässä ei pistetä pönttöä mihinkään shakeriin hetkeksi aikaa, vaan tätä pitää oikein valmistaa. Miten tämmöinen tehdään? No, me ollaan tässä nyt aamulla laitettu ensimmäisenä vettä kiehumaan ja sen jälkeen siihen rautavitrilliä. Eli se estää sitten sen homehtumisen ja lahoamisen. Ja nyt meillä on täällä vehnäjauhoja. Eli nyt me keitellään vettä, rautavitrilliä ja vehnäjauhoja. Ja hetken kuluttua sitten niin lisätään tänne punamulta pigmentti. Eli tänään me keitetään sitä tummempaa punasta, eli faalunpunasta. Ja huomenna sitten italian punainen, mikä on vähän enemmän sellainen vähän niin kuin oranssimman punainen. Ja sitten me voidaan lisätä sinne vähän vernissaa ja ehkä mahdollisesti suolaa vähän sitten niin kuin säilyvyyden. Että säilyy pitempään vähän. Mulla on tietenkin semmoinen tunne, että nyt Timoa koijataan tässä, kun pistetään jauhoja ja vähän suolaa maalin sekaan. Mutta mä luotan teihin nyt kyllä tässä, kun Kalli on tässä asiassa. Te olette myöskin myymässä täällä tätä. Joo, tämä on niin varsin edullisesti tarjolla. Eli meillä on niin kuin 10 litran astia, 30 ja vielä kaiken lisäksi saa sen oman astian mukaan siihen. Kauanko tämmöisen keittäminen kestää? Jos puhutaan vaikka tämä on nyt puolillaansa tämä iso pata tässä, niin kauanko tässä kestää? Ja tässä on nyt 170 litraa nestettä ja tämän keittäminen kestää kaikkeesta sanottuna noin 5 tuntia. Pitääkö sitä koko ajan hölskyttää ja heiluttaa? No, ihan suotavaa on, ettei pääse palaamaan pohjaa. Eli ei saa olla liian iso tuli tuolla alla, ettei ei saa niinku kiehua, mutta pitää olla lämmintä koko ajan, että se siellä keittyy. Senhän pystyy sitten myöhemmin tarkistamaan, että kun vähän sivelee laudan päälle maalia ja antaa kuivaa ja sitten hiertää vähän sormella, niin jos ei jää sormen maalia, niin sitten se on niinku maali valmista. Onko tietoa, koska ensimmäisen kerran on niinku joku tehnyt tällaista maalia itse? Onko se, mihinkä asti se menee perinnehistoriassa? En tiedä. Suomen historia menee siihen, että ennen on käytetty ruisjauhoja. Sen takia, että niitä ruisjauhoja on, tai ruista on ollut saatavilla. Ja nyt sitten on siirrytty vähän tähän vehnäjauhoihin sen takia, että tästä saa niin kuin aavistuksen paremmin sitkon tähän. Mutta siis se menee tuonne 1800-luvun puolelle aika kauas, ennen mistä se historia lähtee. Keittohistorialle on saanut alkuunsa sieltä. No mitä te opetatte nämä salat myöskin oppilaille? Kuinka ne suhtautuu tämmöiseen? Onko kaikilla tiedossa jo, kun ne hakeutuu teidän alalle, että tämmöistä pääsee tekemään ja 5 tuntia sekoittaa pihamaalla, että pääsee maalaamaan? No välttämättä ei kaikki ehkä tiedä, mutta moni meille, joka tulee restaurointioppiin, niin on kiinnostunut perinteisestä maalituotteesta ja perinteisestä rakentamisesta ja siihen liittyvistä asioista. Meillä ihan myös nämä sisustajat, jotka enemmän on niin vähän nykyajan rakennusten kanssa tekemisissä, on myös ollut aika, kaikki on kiinnostuneita tästä tekniikasta. Eihän tätä pääse ihan joka päivä tekemään kuitenkaan. Eikä myöskään pääse näkemään ihan joka päivänä, täytyy myöskin sekin sanoa.
Tämä on aika hurjaa. Mä haluan tulla muutaman tunnin päästä katsomaan, että miltä tämä kattila näyttää siinä vaiheessa. Tämä on aika hauska tämä tapahtuma, tämä maalinkeitto. Siinä mielessä, että sä meet johku paikkaan keittää maalia ja kukaan ei tiedä mitään siitä. Mutta sitten kun sä paat tulen sinne kattilan alle ja rupeat vettä hämmentämään ja paat rautavihdillä sinne, niin ensimmäinen tulee seljän takaa koputtaa, että sä teet sen väärin. Kuinka ollakaan? Niin. Kuitenkin niitä, siis tällä on tosiaankin, tällä on pitkä historia. Mutta sitten kun tuota, niin ruvetaan puhumaan siitä. Huonot muistot tästä on ehkä tästä punamaalista on se, että se vanha, kun siinä ei ole ollut mitään vernissaa ja muuta sellaista, niin, ja se on vähän keitetty, niin se saattaa tarttua, kun sitä pyyhkäisee, ja se on jäänyt vaatteisiin ja johonkin, niin siitä muistetaan sitä, että punamultamaali oli se, mihin nämä sotkii sen valkoisen villapaita. Kyllä vain. Aivan mahtavaa. Sanonpa teille kaikille katsojille siellä, että tulkaa asu ja älämessulle. Täällä näkee ja kokee ihan kaikkea. Kiitoksia teille ja mukavaa hämmennyspäivää. Kiitos. Kiitos.